Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Että saa tämmönen kokiksen juoja kaveri. Sä juot kokista. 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 Mä ajattelin vetästä tommosen 1,5 litraa tosta. Kyllä. Joo. Osittain on sukulainen sanonut, ei järkevää ole. Kyllä. Joo. Osittain on sukulainen sanonut, ei järkevää ole. Kyllä. Joo. Terveys ja hampaat siinä menevät. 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 Valmiit. Siinä. Kiikosti. Ei jaksa enää. Kiikosti. Ei jaksa enää. Ei pysty juomaan. Ei pysty juomaan. Tonnin hapokkas. Kiikosti. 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 Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. Tonnin hapokkas. Kiikosti. Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. Tonnin hapokkas. Kiikosti. Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. Tonnin hapokkas. Kiikosti. Ei jaksa. Kiikosti. Ei pysty juomaan. Tonnin hapokkas. Kiikosti. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin.